Moro kaikki! Tänään ollaan pelaamassa Minecraftia ja mä taisin äsken polttaa olematon Henrikin laavassa, koska se ei totellu mun käskyä! Se ei oikeesti totellu mun käskyjä ollenkaan, niin siksi mun piti polttaa se. Ja mä en tiedä, voiko tää olla vielä seikkailu kolmonen, koska mä en tiedä seikkailen mä tässä ollenkaan. No niin, tehdään niin, että nyt ruvetaan nyt vähän edes seikkailemaan. No niin, tai otetaan nää nyt kaikki tavarat pois tästä, no niin. Ja nyt pannaan nikkaro tänne. No niin, mä oon tehnyt mä tein kunnianosoituksen Kaleville ja mun olematon Henri Kykköselle, ja se ei pitänyt ottaa mitään miekkaa, kun no mun piti kumminkin olla nyt selviytyjällä. No niin, siellä tulee zombeja, lähe vaan zombi. No niin, mennään luolaan. Tämä en tiedä mitä mä nyt oikein suunnittelen, kun mä menen johonkin. Eläkää nyt kaikki tuluko siitä perässä. Eläkää. No niin, nyt tää pysyy musta erossa. Siellä on noita! Täällä on muumien noita. No niin, muumien noita, senkin muu. No niin, nyt se myrkytti tuo noita. Tuo myrkytti mut ihan totaalisesti tuo noita tossa. Mitä ihmettä toi noita oikein meinaa? Onpa vaarallinen noita, hyvin. Mä en tommosia noitien kanssa oo missään tekemisissä. Ei kukaan tuu nyt mun selän takaa sitten. Ei varmaakaan. No niin, otetaan puuta tästä. No niin, otetaan nyt tästä puuta. Mitä? Tuliko se mun selän takaa? Jaa, mulle jäi se myrkky vaan päälle, niin sen takia. Mulle jäi se myrkky. Siinä on kunnianosoitus Kaleville. Pakpan Kaleville. Toivottavasti Pakpa kattoo sen videota. Ja olematon Henri Kykkösellekin. Noniin. Mennään nyt hakkaamaan sitä puuta ja nyt. Ja tehdäänkö lopussa vielä laitetaan jollekin zombillekin nimi, että tehdään jollekin zombille semmonen pieni kidutuslaite. Joo, tehdään zombille jollekin kidutuslaite. Semmonen pieni kidutuslaite, että minkälainen kidutuslaite zombeilla voisi olla? Zombeilla voisi olla semmonen ketkura ja kidutuslaite zombeille. No niin, annetaan nyt. Sen kun räjähtää, en mä välitä. Siinä on kukkia lisää tuonne olematon Henrikin haudalle. Ja nyt otetaan tästä tätä puuta. Tätä puuta. Ja tehdään sitten myös miekka. Taidetaan tehdä myös miekka. Ja tehdään puuta. Se joo asiassa, joo. Voisi ottaa näin paljon puuta, no niin. Ja sitten mä saan tehtyä vielä lautojakin, no niin. Saan mä vielä yhdellä, en saa enää lautoja. No niin, tehdään aitoja, koska me tarvitaan ehkä aitoja ainakin. No tullaan tarviimaan ainakin aitoja, koska kyllä niitä tarvii välillä niitä aitojakin, että joo. Otetaan nyt lautoja ja sitten koitetaan tehdä miekka. No niin, koitetaan nyt. Menen nyt pois zombi siitä, että mä saan rauhassa. Että ei, kyllä ihminen nyt zombi saisi olla vähän hetken rauhassa. Että joo, kyllä pitäisi antaa olla rauhassa. Joo. Täällä mä voin craftata. Minkä mä voin craftata? No mä voin craftata miekan. Noni. Ja plapion.
toinenkin lapio. No niin, nyt mulla on miekka. Ja mennään kattoon, että tää, nyt mä voin näkkiä hirviöitä vastaan tapella täällä. Että. Joo. Tiedättekö, mä kerron mikä on romaniaksi, ei. No. Ja sitten kyllä kiitos taisi olla, että datteruk. Ja sit, niin, joo. Tässä on lammas. Mä otan ruokaa tästä vähän mukaan ja mennään tänne päin. Ootteko te nähnyt sen yhden Heikin videon, jossa se nukkuu parvekkeella? Joo. Ja tänne mennään nyt. Tää ei oo aito luola, joten uskokaa pois kaikki. Toi ei oo. Nyt mä vähän seikkailen ehkä täällä. Tää on teidän mielestä varmaan nyt enemmänkin seikkailu. No en mä halua tappaa tota, koska se on pikkulammas, niin en mä mennä tappaa sitä. Mä en mennä tappaa sitä pientä lammasta. Sit se jää ilman emmoja, niin. Nyt mennään missäs mun kamat? Täällä on mun kamat jossakin. Kai. Joo. Täällä on mun kamat. Mun mielestä. Joo. Joo. Tästä. Onko se miekka aina? On täällä miekka. Mun miekka. No niin, pitäisikö mun tehdä nyt joku? Pitäisikö mun nyt ottaa täältä joku? Mä otan jonkun kyläläisen itselleni orjaksi. Mä hankin orjan. Mä hankin ehkä orjan tähän mulle. Minkäslaisen kyläläisen mä voin ottaa orjaksi? Mä voin ottaa jonkun kyläläisen kyllä orjaksi. Että joo. Orjaksi. Täältä. Täällä on orja kyläläinen. Ja tänne. Mä otin tämmönen. Tähän. Joo. No minkäs mä voisin laittaa näille. Mä voisin laittaa vaikka Väinämöinen. Laita Väinämöinen lemmikiksi, ku orjaksi tällä hetkellä tästä alasimen. Ja sitten mä laitan, että alasimen. Ja sitten mä kirjoitan, että Väinämöinen. No niin, nyt tässä on Väinämöinen. Ja sitten, no niin. Tämä on sitten jotenkin mun orjaksi, mä otin tän, että joo, mikä se meni se, täällä, tää on Väinämöinen, ja sitten tämä on joku pelto, no niin, mene sinne talous, no niin, kelloa soitetaan, nyt se lähti, se on vihdoinkin siellä, menis nyt nukkumaan sitten. Että sais vähän hetken lekotella. Joo. No niin. Nämä oli mun kaksi orjaa. Tai mä tiedä mikä mä laitan tuolle orjalle vielä nimen. Tänne mä ehkä joskus annoin sille kuolemanrangaistuksen sille olematon Henrik Kakkoselle. Tai jotenkin mä en tiedä annanko mä sille hauda. Tai no, voin mä antaa sille sellaisen jonkun ristin sellaisen vaan. Mutta ei jonkun ristin vaan. Ehkä jonkun tällaisen. Että tässä. Risti.
tähän mä teen jonkun ristin vaan, että... Että se on siksi erosta noista muista, koska se ei totellut käskyä. Se ei totellut edes käskyä, mitä mä sanoin sille ja... Niin. Se ei totellut käskyä, se... Mikä se on? Olematon Henrik Kakkonen ei totellut käskyä, niin... Sitten mä annoin... Mä... Se on vähän negatiivinen antaa sille noitten muiden kanssa hautaa, niin joten laitetaan se nyt tähän, elikkä vähän hiekkaa lapioidaan tähän. Ja sitten pitäisikö olla vielä kukka ja sitten kukka joku tästä. Mulla on, onko mulla kukkaa? Ei mulla ole enää kukkaa. Joten otetaan kukka täältä, täältä joku kukka, niin sitten te annetaan kunnianosoit, tai siitä niinku sille. Noni. Sitten vielä mä laitan kyltin. Että kyltti. No niin, ja sitten syntyi 2022 ja kuoli 2022. No niin, nyt siinä on se. No niin, siitä on se. Ja tämähän on hyvä lopettaa video. Morro!